niin kyllä sen muistaa. Ja se oli niin valtavan ihana kokemus, kun sitähän sitä jokainen haaveilee, sitä ministeritehtävää. Mutta minäkin ajattelin, että se ei koskaan mua kohtaa, koska olin tullut aika niin kuin, sanotaan, että vanhoilla päivillä politiikkaa ja sitten, että mulla ei ollut mitään niin kuin pitkää poliittista taustaa ja en ollut sillä tavalla politiikassa tunnettu. Ja mä ajattelin, että se ei kohtaa mua koskaan, koska se oli vähän sellainen ajatus, että vaan sillä pitkällä poliittisella uralla mennään sitten ministeriksi. Ja mä olin kyllä tosi ilahtunut ja tosi kiitollinen ja nöyrän kiitollinen siitä, että sain tällaisen mahdollisuuden. Sitä on aina tavannut sanoa uusille ministereille, että muista, että silloin ensimmäisenä aamuna et tiedä edes sitä, mitä et tiedä, mutta kyllä päivän aikana alkaa kyllä tietää, mitä ei tiedä. Että se on aika niin kuin, siinä niin kuin hypätään, voi sanoa, että kylmään veteen heitetään heti ja uida pitäisi. Että se on niin kuin, ei, kun ei tuohon ministerin tehtävään varsinaisesti ole mitään valmennusta. Ja sitä vaan niin kuin, sitä olet edellisenä päivänä kansanedustaja ja seuraavana aamuna heti ministeri ja on ne ministerin velvollisuudet. Ja ehkä niin kuin mikä on niin kuin sellaista yllättävää ollut, niin on tietenkin se, että mikä se aikataulutus on, että sä et niin kuin itse pysty sitä päättämään, miten sä meet kovinkaan paljon ja sua niin kuin on niin paljon kokouksia ja erilaisia tapahtumia ja se on sellaista niin kuin 10 minuutin välein saattaa olla joku päivä. Ja sitten tietysti se sellainen julkisuus siitä, että niin kuin moninkertainen määrä sitä niin kuin sellaista julkista verrattuna esimerkiksi kansanedustajan työhön, joka sekin on tullut julkisemmaksi. Kyllä mä niin kuin monta kertaa ajattelin siellä potilaan vuoteen vierellä, että kun tämänkin asian sai sitten olla päättämässä. Mutta en mä ikään ajatellut, että se on niin kuin poliittisen niin kuin työn kautta. Mutta sitten mä tein väitöskirjan. Mä tein yhteiskunnallisten muutosten vaikutuksesta yleensä sosiaali- ja terveysalaa ja mitä se tarkoittaa sairaanhoitajan työssä ja yleensä terveydenhuollon ammattilaisten työssä. Ja huomasin, että miten suuri merkitys on poliittisella päätöksenteolla. Ja siitä mä vähän niin kuin innostuin ja sitten olikin niitä henkilöitä, ketkä lähti vähän houkuttelemaan ja tutustuin tähän asiaan. Ja en mä kyllä niin kuin ihan heti ollut valmis, mutta sitten päädyin tähän ja enkä ole katunut. Mun mottoni on mahdotonta ei olekaan. Ja se on sellainen pohjalainen sanonta ja siitä, että periksi ei anneta. Ja sitten myöskin mulla on aina ollut sellainen lähtökohta, että sellainen ratkaisukeskeisyys, että ongelmiahan meillä on maailma pullollansa. Mutta niin kuin tavathan sanoa, että vaikka pellolle levittäisi, niin niitä ongelmia on. Mutta se, että niitähän pitää ruveta ratkaisemaan. Ja mä oon aina lähtenyt siitä, että kyllä meillä on mahdollisuus ratkaista asioita. Aina sitä vähän niin kuin ajattelin näin, että se on sellainen miesten juttu tämä politiikka, mutta että mä en ole ikinä itse kokenut, että mulla olisi ollut mitään ongelmia sen asian suhteen. Ja tietysti kun ei ole kokemusta, kun on ollut nainen koko ajan, niin ei ole sillä tavalla kokemusta siitä, että mitä se olisi ollut miehenä. Mutta mä en ole ikinä kokenut mitään ongelmaa. Ja mä olen sitä mieltä, että politiikassa tarvitaan naisia ja miehiä, molempia. No kyllähän se, että on ollut erilaisissa vesissä. Sanotaan, kun tuossa sanoin, että pudotetaan kylmään veteen ja uira pitää osata, niin kyllähän se on tuonut sitten tietysti sitä toivottavasti sitä laajalaisuutta siihen, että on ollut erilaisissa ministeriöissä ja erilaisia sektoreita. Ja kun mä oon aina ollut sen kannattaja, että, ja itsekin niin kuin tapa työskennellä on, että kolikon kaikki 5 puolta katsotaan, niin se on ehkä, tämä on helpottanut sitä, koska on tullut sitä niin kuin eri näkökulmista katsomista. Nuorempana niin ajattelin, että se on just näin tämä asia. Ja tietysti vähän sellainen pohjalainen luonnekin, että näin tämä on. Mutta sitten kun on ollut erilaisten ihmisten kanssa tekemisissä paljon ja sitten nähnyt eri kantilta näitä asioita ja eri sektorien näkökulmasta, niin mä toivon, että se on tuonut sitä avarakatseisuutta ja ymmärtämystä toisten mielipiteitä kohtaan. Toivottavasti näin on käynyt. Emme tässä istuisi ja emme tässä oltaisi, jos ei meidän veteraanisukupolvi olisi taistellut meille tätä itsenäisyyttä. Meillä on aivan valtavan, meillä on hyvä koulutus, meillä on hyvä sosiaali- ja terveydenhuolto, meillä on, vaikka meillä on paljon haasteita, mutta meillä on kuitenkin valtava hyvin Suomessa asiat. Tietysti omalta kohdaltani, kun oma paappani menehtyi siellä sodassa, 27-vuotiaana, niin kyllä täytyy sanoa, että se luo nöyräksi, että hän antoi henkensä sen eteen, että minä voisin olla tässä.
meillä on niin paljon hyviä asioita tässä maassa ja meidän pitää olla siitä ylpeä, mutta meidän pitää tehdä sen eteen koko ajan työtä, että meillä säilyy hyvä maa, turvallinen ja hyvinvointiyhteiskunta.